Titan Professional Energy. Jopa 60% vähemmän lämmönhukkaa ikkunoiden ja ovien eristyksessä. Tasainen, tiheä rakenne. Vähäinen jälkilaajentuminen. Nopea kuivumisaika. Energy 2020 pistoolivaahto on energiatehokas polyuretaanivaahto, joka soveltuu erityisesti ikkunoiden ja ovien asennukseen. Estää tehokkaasti ja pysyvästi kylmäsillat, joka mahdollistaa jopa 60% vähemmän lämpöhukkaa ikkunoiden ja ovien eristyksessä. Energy 2020 pistoolivaahdolla on erittäin alhainen ilman- ja vesihöyryn läpäisevyys. Tämän vuoksi se vähentää kylmäsilloista johtuvaa lämmönhukkaa, jossa lämmönjohtavuus on paljon korkeampaa verrattuna muihin rakenteisiin rakennuksessa. Energy 2020 on uudenlainen vaahto erityisesti puu-, alumiini- ja PVC-runkoisten ikkunoiden asennukseen. Sillä on tasainen, tiheä rakenne, joka parantaa ikkunan ja karmin välisen sauman eristämisominaisuuksia. Välittömän laajenemisen ansiosta Energy 2020 saavuttaa lopullisen kokonsa heti asennuksen jälkeen. Energy 2020 pistoolivaahdon avulla voidaan estää jopa 60% lämpöhävikistä ikkunoiden ja ovien eristyksessä. Energy 2020 käyttö on helppoa ja tarkkaa, ja se soveltuu erityisesti ikkunoiden energiatehokkaaseen asentamiseen.